Aamiainen on katettu. Herroille lähtee kävelemään. These people, most of them are living in the highlands, in the outsides of Cusco. Some of them, like our friend Carlos and other ones we have here, are still studying to become a guide probably in the future, no? And they are coming like training on this trip. So these people all used to work for Liz, and they're really nice people. You are going to see how nice they are. You're going, if you want to talk to them, I don't have like a border, no? Like you hear them, these people here. You can talk each other whenever you want, yeah. So our friend, this guy, the cook, Jaime, he is the guy who's preparing the meals for us. Jaime the cook. The cook assistant. The logo you see in there. Whenever you meet someone having this this flag, having this flag, stop there. That should be our lunch or campsite. Okay. Yeah, in this case, we're going straight to the. Jaha, Suomi on laittanut vessan peruun. Ei se näe. I'm recording. Let's go. Yes. I stop. Tämä rupesi olemaan vähän viileämpää, mutta ei ihme. Lunta näkyy ja mullakin on shortsit ja teepaita vaan päällä, mutta eiköhän se siitä. Ja tässä on viimeinen piste ja sitten mennään ylös ja sitten laskeudutaan alas Basecamp 2. Tonne sitten lähdetään kävelemään vuorta taas pikkuhiljaa ylöspäin. Piti laittaa vaatteita päälle, kun on niin perun kylmä, kun ollaan vuorella. Eiköhän se tästä. Okay, stop. Tuolta on huippu 4,2. Vielä on matka. Yli puolen väli ollaan tätä toista päivää kuitenkin jo. Tää vuoren rinta mennään. Laaksoa pitkin koko. Tässä on meidän australialaisvahvistus. Tuolta tultiin alhaalta solaa pitkin, polki alempaa kuin mitä näkyy. Ja minne sitä ollaan menossa? Vähän tuolta. Tuolla näkyy, ei ole enää pitkästi. Tuolta tultiin. Tuolla oli puolimatkan pysähdys. Nyt ollaan Sola huipulla. Siinä on vuodelta 2015. Sitten lähdetään menee alaspäin kämpille. Tultiin niinku tän vuoren yli. Tuosta lähdetään sitä alaspäin ja tuolla se näyttäisi olevan sitten se polku.
Siellä ollaan seuraava yö ja siellä se polku lähtee taas sitten ylöspäin huomenna. Joo, siellä se on. Siitä se polku lähtee. Siinä on meikäläisen teltta. Tässä on meidän toinen yö vietetään tämmöisessä paikassa. Siellä on muita ryhmiä. Täällä on aika paljon ryhmiä joka päivä. Täällä ollaan nyt Laaksossa. Siinä on joku kivi kanssa ja semmoista. Tässä on tää kaveri, kun kantaa mä kannan oman reput ja se kantaa sitten nämä ylimääräiset vaatteet. Laitetaan seuraavalla kerralla.